Miehet. Siinä sitä nyt sitten on. Niinpä. Aika raadollista on. Pelottavaa suoraan sanottuna. Ja paljonko oli paino nyt tuossa rinkassa? No mun on vaikea sitä arvioida, mutta mä luulen, että kyllä se nyt varmaan se, ainakin se 20 kiloa. Että ei siinä ei ole liikaa. Joo, ei se auta, kun meidän on lähettävä tallustelemaan. Mut siitä se seikkailu alkaa. Eikö se ole kuitenkin niin hyvät fiilikset? Miltä se niinku tuntuu? Kato, että heti ampiainen tuli tuohon, mutta ihan tuntuu kyllä hyvältä. Ei tässä ole valittamista. Että kyllä tää on niinku ooteltukin. Niin. Ja niin, näin poispäin. Että varmaan, en mä tiedä, kyllä tää mukava kokemus on. Ja niin kuin oli puhettakin joskus silloin aikaisemmin, että jos tää on semmonen, että me selvitään elossa pois täältä, niin sittenhän tästä voi tulla semmonen raditio. Niin, kyllä. Ja nyt ollaan vittu niin korvessa, että täältä ei tule äiti meitä pelasta. Paljon saa ajoit tänne tuolta isolta tieltä? No asfalttitieltä on tänne ainakin 15 kilometriä. Joo. Me ollaan vittu nyt niin korvessa perkillä, että meitä ei pelasta kukka. Mutta seikkailu alkakoon. Oi, pojat. Kato. Mitä nuo? Kantarelli. Ja kato miten iso. Kantarellia. Voi hyvänen aika. Meinaatko paistella niitä? Pitäähän sulle kai kantarellit paistaa. Niin, no mullahan on täällä kaiken maailman kattilat ja vehkeet kyllä Ja mukana. kato, siinä on jalkojesjuuressa lisää. Oho. Eikö oo kuule? On kyllä on. Se on hyvä. Voipi tätä syödä ruokanakki. Elää syö. Haistele. Vai joku sinutkin kantamaan. Haistelepas. Amma haista. Joo, on kyllä. On siinä semmonen niinku metsän semmonen, tietsä, semmonen. Kantarellin tuoksu, se on kyllä hyvä tuoksu. Kantelepas neitä sitten. Tää on ihan hirveetä. Häh? Vähäksi aikaa pysähtyi tuohon, niin samaan tien tuli. Katsopas, onko mulla niskassa. Ei ole. On vielä tarkemmin. Ei oo mitään. Nyt tuli tohon. Otapas se pois. Missä se? No En minä näe mitään. Tohonhan se lenti. Ei siinä oo mitään. Ihan takuulla lenti tuohon No pois. voi olla, että lensi, mutta ei siinä näy mitään. Tämmössä tämä on, tämä taivallus meillä. Se... Ensimmäinen tönkkapoo. Tuolla on punainen merkki. Kartan mukaan pitää suoraan tästä yli mennä jatkuu polku. Mutta tuossa joku oja. Ja tuo kartta, tuo oja tuonne vasemmalle. Ja kartan mukaan pitää suoraan mennä tästä yli. Ei ole mitään vittu merkkiä. Eikä kyllä näy polkukka, ei semmoinen. Ja vettä on tuossa. Vettäkin on tulla olemassa. Pitääköhän Leslie Rocktrailit vettä? Ei varmaan. Epäile soppi. En tiedä, perkele näitä. Nää on just vittu tämmösinä. Ei se voi tuttua kallion kyllä. No tästähän se löytyi, saatana. Se oli niinku pikkusen tänne päin. No niin, ensimmäisestä ongelmasta on selvitty. Onko hirvikärpäsiä? En oo varma. Ei oo. Pelasta. Joo. Miltä ne tuntuu uudet kengät? Oliko virheliike vai ihan jees? Joo, kyllä kengät tuntuu ihan okolta, että jalat ei. Niin. No ei vaati. Sama itsellä, niin vaikka nämä uudet kengät, niin ei nyt vielä ainakaan tunnu aiheuttavan minkälaisia
hiertymiä eikä muita äsken oli tuossa kengät poissa, mutta koputetaan puuta noinikkaasti. Mulla vähän niinku rupesi täällä jo niinku jalka jo vähän niinku kastumaan, että Rupesi jalka vippasemaan ja suu napsamaan. niin siitä tuli vähän semmoinen tavallaan niinku fiilis, että tuo niinku rupeaa niinku hiertämään kyllä päkien puolta, että semmoinen tuli. Sulla on hirvikärpänen tuossa paijassa, mutta ei se haittaa. Otapas pois. Otapas pois. Hyvä, kiitos. Tippukohan se Voi tosta? voi. Voi voi. Mitähän tästä tuli? On se hyvä, että pidät huolta minusta kuitenkin. Mutta eiköhän me olla niin kovia eränkävijöitä, että me vejettää vielä toinen 8 kilometriä tähän ensimmäisen päivän kunniaksi. Ja vastahan me 3 lähdettiin liikenteessä, että hyvinhän tässä on tultu 2,5 tuntia ja 8 kilometriä. Että. Kovia kundeja, kovia kundeja. Mutta kyllä painaa, kyllä painaa. Tää on ihan hirvetä säätämistä tää homma. Nyt se sai pakattunut kaikki tavaransa kyytiin, niin nyt se rupesi leikkelemään tuota retkipatiossa. Katsopas. Tuossa tarvittiin. Vai etkö tarvitse? Joo, tarvii. Mä ajattelin, että mä olisin tuolla Se sai pakattuun kaikki hirveet Arabian astiasta sattuone ja käsidesipurkit ja mitä sillä oli litratolokulla, jotain rasvoja, käsirasvoja ja kasvohuuhteita ja mitä ne olikaan. Se on tosi asia. Niin, ja tää on ihan täyttä totta. Tää ei ole niinku edes mikään vitsi. Tää on muuten niin terävä puukko, että onneksi otin mukaan kato ne sydänharsatarvikkeet ja ne, että jos sattuu jotain. Niin, epäilemättä sulla nekki on mukana, mutta ne on oikeasti kyllä hyvä ollekin tietysti ihan, että ei siinä. No. Joo. Tattystä. Ei. Joo. Niin ja kaatokke. Anglermark Vipes. Vauvan pyllypyyhkeitäkin pitää olla mukana. Mutta voi kyllä tulla sullekin tarpeeseen, että se voi olla, että parhaiten nauraa meikäläinen räkäisesti sitten. Noilla hyvä pyyhki ja persuus, kun käy kakilla. Niin aivan. Herra kun on tottunut pideellä ruiskuttelemaan. Reilu 15 tultu. Paljon tuossa oli jäljellä? 2 piste jotta yöpymispaikalle. Niin oli, eikö ollut? 2 piste jotta äsken oli kyltti. Alkaa pikkuhiljaa jaloissa tuntumaan ja tosiaan vaikka on uudet kengät, niin ei kyllä tunnu, että millään lailla hankkoista tai muuta. Alkaa pikkuhiljaa jo ilta hämärtymään, taitaa olla kello jo, onko se 8:30. Mutta ihan kreivi-aikaa ehkä kerittään tuonne. Että kyllä tästä ihan kylläsä on suonut, vai mitä oot mieltä? Joo, mulla on ainakin nämä mun olkapäät, niin ne on ihan, siis ne on niinku tulessa. Niin ja just selvisi, että tällä jätkellä on vittu kylmä kallajakki mukana täällä. No, mä jo voi ottaa tuota rinkasta tän 6-7 kiloa painavaa ruokakassin, niin jo pois tänne niinku käteen kantoon, että siis se aivan liikaa tavaraa, mutta No, tästä sitä oppii. Tästä se harjantuu se homma. niin, Joo. on Tämmönen, kuumaksi. niin, tässä on. Toivottavasti olisi nyt tämä loppumatka tämmöistä kohtalaisen mukavaa kävellä vitkutella eteenpäin. Niin. Joo, semmoista se on. Mutta hyvät on fiilikset kuitenkin. On, joo, kyllä ei tässä mitään. Seikkailun mieltä jo meinattiin tuossa yhdessä kohti jouduttiin kysymään koira-olukkoilut tuolta vähän apuja ja löydettiin reitille sitten uudestaan. Siinä se nyt on matkalaisille keidas. Kyllä kelepaa, kyllä kelepaa. Joo. On hieno tyyni keli kyllä. Hohoi. Kyllähän tuosta jo ihan kyllänsä sai tuosta kävelystä. Yhdelle päivälle. Ruvetaanhan tulta virittelemään vissiin tuohon, vai mitä myöten?
Joo. Ihan täytyy muutama minuutti kyllä. Pannun, niin on tää vähän tämmönen patinoitunut. Oli ihan kiiltävä. Ihan kiva. Sä et ota enää iltakahvetta. Emme kehto enää tähän aikaan ottaa. Joo. Kello on jo kuitenkin, onko se, taitaa olla 10 melkein. Vai onko se jo ylikin 10? Miten hirveästi tuossa kamerassa näkyy, mutta on kyllä, nyt pitää sanoa niin ainakaan omasta puolesta, että on semmonen, no väsynyt, mutta onnellinen olotila. Tässä on niin mukava ollut nyt tässä, mitä me on tässä pari tuntia istuttu ja syöty ja ei ole kaiken maailman paska valunut korviin mistä tuuteista. Eikä ole pahemmin riieltykään. Ei pahemmin niin on riielty. Mikä on harvinaista sinänsä. Se on harvinaista, juu. Eikös me silloin kerrankin riielty siellä vaatilalla okei? Niinhän siinä oliko se jollain videollakin ihan? Joo, kolaa on täällä ja... Joo. Edmure ostama kuksa. Saa nähdä miten, mä luulen, että tämmöisissä olosuhteissa, niin vaikka itse on vähän semmonen niin herätyskellolla herätettävä ihminen, niin jotakin on, valo rupeaa tulemaan tuolta ja näin poispäin, niin se voi olla, että sitä on hyvin jo 6 herreillä. Kyllä, me luulen, koska sehän jo alkaa 4 tuossa valostumaan vielä näillä vuosina. Niin kyllä varmaan, ja siinä tulee kuitenkin sitä leppoa se 6 tuntia niin kuin helpostikin, ja jos nyt ruvetaan 10 tai sanotaan 11 mennessä nukkumaan, niin nehän tulee 7 tuntia 6 asti. Pyyhin muuten näillä pyyhkeillä kainalot. Niin pitihän sen päästä pesuun. Ei mennä hukkaan. Hyvin muuten höyryvää tää ärmytekin. Se on tää ärmytekki. Höyryvää tuo linssi kun. Niin se valo, joo. Niin sen verran kuumuu tuo valo tuossa. Tosi lämmintä vettä tuossa lammessa, että siinä on vähän tommonen mutainen pohja. Olisi tehnyt ehkä mieli käydä siinä vähän niinku pulahtamassa silloin kun tultiin tähän. Mutta jotenkin äsken kun kävin tuossa käsiä huuhtelemassa ja niin kuin sekin, että lämmintä vettä, niin jotenkin ehkä aamulla voisi olla kiva käydä siinä pulahtamassa. Saisi semmoisen virkeän lähön tuohon. Niin, kahtopahan sitten aamulla. Nyt on vähän olkapäät paremmat, kun otin tuo yhden ipumaksi ja sitten muutenkin kun on saanut tässä vähän niin kuin olla tuo, ettei ole tuo reppu ollut selässä. Ihan jees. Joo, pipo päähän yöksi ja tänne makkupussi soluttautuu tästä pikkuhiljaa. Antaa tulee hiippua siinä. Katsotaan miten myös on nukuttu. Ollaanko levänneitä aamulla vai helvetin kärttysiä. Kumpaakin. Mutta tunnelma on loistava kyllä. Ei voi muuta sanoa. Tähän körmylle. Tämän näköinen on tämä meidän asumus. Oho. No, sinä rupesit sitten ettonelle kesken urakan. Perkele, siellä ei lorvita. Töihin siitä. Kello on 6. Tuo nukkuu vielä tuolla. Just itekin heräsi. On muuten nätti tuo lampi. Se upeeton peitossa. Helvetin semmonen koste on tuo ilma kosteen tuntunut ja aina mikä tässä nyt yöllä häirihti, niin oikeastaan enemmäkkälti, niin tämä kun niin helvetin kovaa tämä patja.
Tää on ihan niinku vittu ihan niinku jos minkälaista alustoa oikeastaan. Kun hirmu hankala kyleellään nukkuu. Ite on tottunut kyleellään nukkumaan ja tässä on kuitenkin hankala nukkua kyleellään, kun ei jousta yhtä tuo alusta ja selällään sitä melkein oli nukuttava. Muuten ehkä yllätyin, että kello oli jo 5:30, kun ajattelin, että me vittu varmasti herää joskus 3. Ja tuntui tuossa illalla, olisiko se ollut jo yötä, että pyöriskelee vain tässä ja ei saa nukuttua ollenkaan, mutta kyllähän tuossa niinku uniakin näki, niin tuli sitten kuitenkin varmaan monta tuntia nukuttua ihan yhtä mittaakin. Mutta joo, pitää varmaan ruveta tulia virittelemään. Tuo on pikkuhiljaa. Oli toinen vielä, oli. Mutta enempää ei oo. Eiköhän me näillä lakkun piästä. On sumean näköistä tuolla. On se ahkera mies tuo 5:30 on kello aamulla. Vähän kyllä ihan niin kuin filmistä näkyy. Niin No. Ihan töttöröön. Kyllä miekin heräsin siinä vartin yli 5. Tai siis heräilimme tuossa yöllä varmaan 2-3 kertaa. Ja tuossa vartin yli 5 sitten viimetteeksi heräsin ja vähän yllätyin, että olin kuitenkin nukkunut. Joo. Niin kuin jo näin unia ja muuta tuossa, että tuo oli ehkä tosiaan tuo alustan kovuus niin tälle äkistä, niin se pahin homma tässä. Ja muuten tuo olisi ollut ihan eri juttu, jos olisi ollut semmonen tosiaan niin kuin sanoit, niin 10 senttiä paksu superloi. Se olisi ollut ehkä tärkein varuste niin kantaa semmonen kunnon sänky tänne tosiaan patjan kanssa. Että Joo, pitää varmaan ruveta tässä. Kyllä se seuraavalla reissulla on kyllä melkein hetekka vielä lyötävä tuohon selkään. Niin. Mulla oli vettä. Siis hetkinen, yhden on juonut tuon vissypullon, sit mulla oli se kokis, sit mulla oli se 2 desin mehu. Eli 2 litraa vissyä ja 2,5 litraa yhteensä nestettä. Joo, ei paljon ja hyvin on jäljellä vielä. Niin. Tietysti, no eilen oli semmonen suhteellisen lämmin, mutta ei tietenkään mikään helle kyllä, että siinä mielessä. Mutta tästä sitä oppii vähän noita tarpeita. Ruokkohan nyt ei olekaan mennyt paljon mitään. Se makkaranpätkä ja eilen ja no sinä paistot niitä makkaroita illalla, niin söin sen ja sitten ne pizzapalat oli mulla. Puolikas pizza ja eipä sitä sen kummempaa. Eikä tuon vieläkään mikään hirveän nälkä, mutta tässä ruveta varmaan ne pekonit paistoja. Niin, sulla on noita sieniäkin on. Niin. Onko sulla leivänpaihin mukana? No niin. Ei oo sitä, mutta tuo voileipägrilli on. Nyt tässä mahtaa käydä sillesi, kun me on kuitenkin niin lähtenyt eväiden puolesta vähän askesimeiningillä tänne. No siis tässä näkkyleipä on
Tää on tämmönen Cabanossi klassikki ja tonnikalapurkki. Mutta on sipuli. On ne sitten, se on näitä kantarellia varten. Niin ja sitten tämä Amerikan pekoni, mutta tää on nyt tarkoitus paistaa nyt, niin tässä on vähän semmonen niinku tavallaan kuivinsuin olo, niin tässä nyt varmaan joutuu tuon meidän tarvikkeiden haltijan kahvipannulle kurmumma. Mut saa nähdä antaako se mulle mitään kahvia. Soottele, että ei annakaan. Kolttia. Niin, katsokaa, on sillä kahvi. Täällä on lakritsia on ja Se on pikkusen kattavampi. Vaatejuustoja ja on haarukoita ja täytyypäs Kaisun grillimaustetta vähän mainostaa tuossa, en tiedä tekeekö paljon, mutta näitä on pari pussia ja leipää, metukkaa, sinappia, voita on. Kyllä pärjäillään. Joo, kyllä. Kyllähän varmasti pärjäät. Tehdäänkö semmonen homma, että minä annan sulle pekonni ja sinä annat mulle kahvi? No sopii. Tämän kerran. Joo. Kyllä se käy hyvin. Joku viisas on joskus sanonut, että housussa on sitä varten lahkeet. Että niihin pyhittään käy. On se kyllä aika saastainen ukko. Niin se on. Siitä on tuota vähän. Noin, eiköhän ruppaa kohta. Kyllä oikein karski ukko on nuoleksin on nuo sormensa. Mutta ei, kyllä täytyy sanoa, että sianlihahan vissi on semmonen, että se pitää aika hyvin kypsentää. Niin, voi olla. Onko se? On se vissiin. Onko se niin? Tähän tulta vähän Mutta raassa. on huolette, on mulla antibioottia kyllä tossa. No tietysti, sulla on se apteekki siellä repussa. Vaan on tää tälleen vaikka on tämmöset niinku askeettisimmat nämä olosuhteet, että tulella kokaatte ja muuta, niin on tää jotenkin niinku tämmöstä rauhallista ja semmoista kiirettömän tuntusta touhua. Voi olla, että tullaan joskus toisenkin kerran. Tai sitten ei. No hyvä. Se voi olla, että hirvikärpäset jätti kammo. Ne oli kyllä tosi paha. En tiedä, mä oon varmaan liian pehmonen, mutta ne tuntui tosi ilkeältä. Siis mua oikein, niin kuin tiedät sä, kaikki ampiast ja muut, kaikki niin kuin, jotka mun lähellä niin kuin asuu ja tietää, tytöt ja velipoika ja tollain, niin mähän on niin kuin noita ampiasta ja kaikkien lentävien kanssa semmonen tosi niin kuin sätky ja meni. Joo. Ja sitten kun tommosia hirvikärpäsiä, kun niitä laskeutuu sillä ihan niin kuin pari minuutissa tohon niin kuin pitkin hihoille ja kaulalle, niin siitä tuli semmonen jotenkin melkein lähes pakokauhu perskeleen iski. Että. Ja sä vaan kävelit muina miehinä, ei mitään. No joo, hankala silleen oikein tosissa ottaa tuommoista. Vaikka onhan se todellinen. Todellinen hätähän sulla oli. Se on todellinen painajainen. Nytpähän se on. Sai muuten kahvi. Oli sen verran reilu oli tuo kaveri, että antoi mulle kupillisen kahvi. Tuossa on pekoni. Eiköhän se tästä. Oho! Tämähän on hyvä tämä kahvi. Siis se päihmetyi itekin, että on ihan kuin oikeeta kahvi. No perhana tää on parempaa. Tai sit se maistuu, tiedä. Täällä voi olla niin.
kun mä kotona otin tuosta kupillisen. Joo. En jaksanut keittää, niin kun ostin tuon, niin jotenkin oli tosi hyvä. Joo, itellä ei tuo kahvi semmonen niinku välttämättömyys. Että en mie juo kun kupin päivässä tai korkeintaan 2, joskus saattaa olla, että ei juo yhtä. Ja no just aamulla yleensä tulee se kupillinen juotu ja monesti se jepi siihen. Mutta sitten tälleen näin kun täällä luonnonhelmessä on, niin kyllähän tää niin kun on semmonen tietynlainen ylellisyysjuttu, kun lämmintä juomaa sopii vähän sisuksi. Joo, ja tälleen aamulla etenkin. Niin kyllä, kun on tuolta vähän niin kuin Kohmeessa muuta. vähän niin kuin kohmessa, niin. Ja vielä käypi hittaalla, siis hittaammalla kuin normaalisti. Vitamiinit muuten muistuta pitää ottaa. Joo, hänellä on vitamiinitkin mukana, monta purkkia, jotta mitä jauhetta sillä oli. Jumalaton semmonen 0,5 litran purkki ja sitten jotain voidetta litran purkki. Niitähän voisi käydä ihan läpikin tuossa. Niin. Niin, että olisiko niinku vinkki, että mitä voisi kenties jättää pois seuraavalta vaellukselta. Niin, tai jollekin muille vaeltajille, että voisi ottaa vähän niin kuin vinkistä vaarin. Että... niin vinkki muille, että mitä kannattaa ottaa mukaan. Joo. Mulla on tässä ollut tuo reppu pakattuna jo semmoisen puoli tuntia. Siellä on joku saikko vaan tavaran määriensä kanssa edelleen. Mutta kun ei löy. Niin. Uimapöksyt. Vai oliko ne yöhousut? Ne oli uimavaatteet. Joo. Mihinköhän se on muuten joutunut? Katsopas, niin se on varmaan siellä laukussa. Niin kun näitä laukkuja on, ei se yksi riitä yhdelle miehelle. Näitä pitää olla useampia. Hei, mutta tuli tuossa ajatuksena mieleen, kato, tiedätkö mitä? Katoppas tää juttu. Niin. No niin, sieltä löytyy sampot ja voitelua. Tota tarvitaan. Hoitava perusvoide. Joo, varmaankin tarvitaan. Täällä on lääkkeitä. Ja sitten on narutarpeita, jos pitää sitoa jotain vuotavaa haavaa. No ton narun minä hyväksyn, se on kyllä ihan varmaan tarpeellinen. Kaikenlaisia... Tai hyväksyisin itsellenikin. Hyväksyhän minä hälle ihan sopi kantto minusta nähdä sitä mitä haluaa. Mutta jotenkin hukassa nyt on ne kosteuspyyhkeet. Niin, en osaa sanoa. Sulla on niin paljon sitä tavaraa, että ei pysy ennen laskussa. Onkohan ne sitten tänne? Turhaa kun mä mielestäni katon ne tänne, mutta kun täällä on niin paljon kanssa tää. Siellä, ei ollut. En tiedä. Joo, ehkä tästä päästään vielä kuitenkin. Täällä. No niin. Hyvä. Ei hätää. Nyt on Larsin päivä pelastettu. On tämä kevyempi kuin mitä tämä eilen oli. Vaikka tässä nyt eilenkin mitenkään ihan hirveitä painoja ollut, mutta elikkä tuossa ollaan nyt Joutelammen laavu. Ja en tiedä kuljettaanko, tuolla on meillä auto. Sinne on joku 21-22 kilometriä matka. Se voi olla, että me otetaan se siltä kantilta, että testataan nyt, että mennäänkö se yli 20 miten helposti. Täällä maastossa ja kantamusten kanssa. Voi olla kyllä tosi, että yövyttää vielä yksi yö jossain. Mutta katsotaan miten se lähtee homma kulkemaan. Kello on jotta 8 nyt, niin siitäpä se reitti lähtee. Kiitoksia vain Joutelammen laavulle.
Onko se Larssi missä? Siellähän se on lähdössä. Siitähän se polku lähtisi. Eiköhän me lähetä tästä tallustelemaan. Vai mitä oot mieltä? Joo. Ei oo yhtään jalat. Ei minkäänlaista niinku ongelmaa on jaloissa. Ei mitään hankaumaa, ei mitään. Ei oo yhtä kippeet, ei muuta. Että sen puolesta pitäisi periaatteessa kyllä pystyä. Nyt kun laittoi repun selekkä, niin pikkusen niinku on ihan himpun verran olkapäät hellänä, mutta testataan päästäänkö me vittu se 20, tai siis miltä se tuntuu, että sitten kun lähdetään tosi toimiin tuonne Lapin erämaihin, niin tiedetään pikkusen, että mihin me niin kuin päivän matkassa kyetään tämmöisellä varustuksella. Tälleen kun herännyt kuitenkin suht hyvin nukkunut, aurinko paistaa, hyvä keli. Kyllähän varmaan niin kuin ihan eri olisi, jos vettä sataisi ja paskaa. Kaikki olisi paskaa. Niin, ja mä luulen, että kato, sullakin on varmaan, ja kyllä tässä itselläkin tälleen aamukosteus, kun on ja tämä, niin tuntuu hyvältä, mutta etenkin kun sä oot niinku tommonen niinku aamuihmisiä ja näin, niin tää ei ole niinku semmonen kesken päivän niinku alakava homma vaan. Niin, kyllä. Ja kun jotenkin, kun on koko päivä eessä, niin se on niinku jotenkin kiva ajatuksena. Joo. Mikäs meillä nyt on sitten tavoite tossa, niin 7 kilsaa oli se sinne seuraavalle laavulle. Vai oliko se peräti 9? En mie kahtonut sitä. Siinähän vois varmaan vähän juttaa välipallaa ottaa. Joo, eiköhän me nyt... Ei myös syömään pysähdytä. Saa vähän painoa vähemmäksi näistä eväslaukuista. Joo, katsotaan miten me pysähdytään justiinsa siinä ja silloin kun huvittaa. Kyllähän tää kävely on semmonen tää patikointi, että se on vaan pakko niin kun pysähtyä, koska nopeammin ei pääse. Mielenkiintoisesti sanottu. Niin. Eikö se oo sille? Että se on kiire niin kuin tavallaan se on loputtava sen kiireen. Kun sä lähdet kävelemään tämmösiä pitempiä matkoja, kun tiedät, että se ei tule niin kuin hetkessä. Joo, nyt ymmärrän. Niin. Mut se on niin kuin ihan hyvä tunne siinä mielessä. Pitäisikö ottaa takki pois levikkeen? No nyt on mukavampi taivattu. Alkaa tuo ilma lämmetä, se aurinko tulta tuossa aukolla sen verran paisti. Näetkö, lentikö se siellä siihen repuun? En nähnyt. Tuossa alkoi taistelu hirvikirpasten kanssa. Miten tuo auton rengas on saatu tuolla? Siis tuo on täysin ehjä. Onko se kasvanut tosissaan sitten tuon... Se on ollut, kun tuo puu on ollut taimi, niin... Puu kasvanut tuon auton renkaan sisään ja... Sitten oksa nostanut sen renkaan tuonne ylös. Höh. Aika jännä juttu. Joo, eipä sitä kukaan ainakaan tuota yläpuolelta pujottanut. No ei varmasti. Joo. Tuossa me käveltiin harhaan. Eilenkin käveltiin harhaan. Nyt varmaan tuli taas semmonen kilometrin harha askel tuosta. Huomattiin vaan tuossa yhden äkin, että eipä näy punaisia täpliä missään. Tuossa kenkiä kiristin
sen sillan, tuossa on kohta tullut puro ja silta, niin sen jälkeen olisi pitänyt kääntyä. Mutta ei se jotenkin vain. Siinä mä kun me kiristelin niitä kenkiä ja lähdettiin vaan siitä köpöttelemään eteenpäin. Mutta ei mahan mitään. Tullaan vähän lisää matkoa reissuun, mutta semmoista se on. Tämä vaelluselämä, retkeilyelämä. Näinhän tässä kävi, että tässä kanneskella tämä herran kylmäkalleja ynnä muita. No mutta ei, pitäähän kaveri jelepata se. Mahtava homma, kato, saat elämänkokemuksia. On. Pitäähän se kaveri sen verran jelepata, että vähän pääset nautiskelemaan ilman näitä hirveitä. Mutta täytyy sanoa, että nyt mitä tässä vähän matkaan on tultu, niin oikeesti mulla on tosi freesi olo. Joo. Kun ei oo tiedä, että koko ajan jompikumpi käsi tulee. Että pointsit äijälle vaan, kun otit sen kantoon ja lupasit viedä perille asti. Viimeinen etappi lähtisi nytten tästä. Niin Mehtalammella tuossa ollaan ja tuolla on Raatevaran kylätalo. Sinne pitäisi päästä. Sinne on suunnilleen se 12 kilometriä tästä matkaa. Mulla on nyt Larsin tavaroita osa tuolla repussa kanssa, niin jaettiin vähän sen kuorma, niin pääsi jo pikkusen helpommalla. Sopi nähdä miten tuo jalka nyt kestää tuo nilikan ulkosyrjä. Tuossa ei tuo nyt siis pahemmin. Ja se nyt kestää ja ei siihen silleen koske nyt tällä hetkellä, mutta siitäpähän tuon sitten näkee. Olkapäätä pikkusen hanko. Siellä se on lähtötelineessä. Siitä me lähdetään kävellä ropsuttelemaan. Siinä on sauna. Sauna tuossa ei ollut ovet lukossa eikä muuta ja joku saunakamari tai semmonen. En tiedä sopiko sitä käyttää sitä ihan ilman luppua vai pitäisikö siitä joku vuokra maksaa. En osaa yhtään sanoa. Päätettiin tuossa, että otetaan tää loppumatka vähän rennommin. Rennommalla sykkeellä ja pidetään tauko ja nyt pikkusen reilummin, kun me ollaan nyt tässä vähän niin kuin etuajassa. Täällä on muuten sinun rakastamia hirvikärpäsiä. Tuossa meinattaa olla vähän eksyksissä. Täpät hävisi kokonaan tuolla jonkun matkan päässä. Ei niin kuin mistään löydetty. Siellä vielä kahtelit siitä. Joo, siitä, että näkyykö ja ei näy. Mutta nyt löydettiin sitten tämmöistä todistusaineisto vinkki, että puun kaarnassa on ollut punaista muolia. Eli on ollut niin fiksu homma, että tästä on kuovettu tästä reunasta kaikki nuo puut ja ilmeisesti ne puut kanssa, missä on noita leimoja. Eli tää on tässä Mehtälänsalon kohdilla. Että jos joku kulukko tätä oravan taivalta, niin tiioks vain sitten, että jos leimat häviää, niin ne on kuoveltu ne puut. Ja tiioks kuka tätä nyt pitääkään, Joensuun kaupunki vai Mehtähallitus vai mikä, niin olisi ihan hyvä käydä leimuamassa nämä uudestaan. Täällä vesi kun loppuu, niin kovat paikat. Niin. Ristiin rastiin kuluu. Kusiset paikat. Sitten on juotava vettä lammesta. Tai rapakosta. Tai kusta. Niin. Joka kusta päästänä, saatana. Sieltä löytyi onneksi täppä. Perkele. Tässä on nyt jo tälläkin reissulla sen verran monesti kävelty harhaan kun on täpät hävinnyt, niin mutta onneksi aikaisemmat on ollut kyllä meidän omia munauksia. Aikaisemmat on ollut meidän omia munnauksia. Mutta tämä ei olisi kyllä ollut. Tämä ei ollut meidän munauksia.
Mitäköhän sanoa, tuosta voisi sanoa, että varmaan semmoisen 400 metrin matkalta puuttuu olemaan. Varmaan. Niin, kyllä siinä ihmetys iskee monille. Mut siinä on yksi leima. Se on sentään jätetty sen verran tuohon, että kanto, että näkyy tulee. On pikkusen puolukot. Ihan täysin kypsiä on jo. Kyllä nyt siunaa vaan luoja puolukka sadolla. Suomen kanssa. Kumpikin ollaan kameroon, niin me tässä kun iski niin hieno puolukka saon. Luorinnalla. Terve. Justiinsa tuossa huomattiin, että meidän on pakko. Melkein ollaan pakkoraossa nyt sinne päätepisteelle päästä tänään, koska meillä ei ole vettä. Meillä on vain 0,5 litraa miehen vettä ja sillä ei nimittäin pitkälle pötkitä. Paitsi mulla on yksi kolatölkki kuitenkin. Niin. No sinä oot sitten paremmissa asemissa siinä suhteessa, mutta mulla ei oo kuin se 1,5 litraa ennen vissu. Joo, ja siinä se. Tää tarvii kahvinkeittoa ja muuhun Ja Niin. tässä ei oikeastaan tainnut olla matkalla mitään semmoista mistä pystyy tässä ostamaan. Ei oo mitään, että ihan Salolla ollaan siinä. Ei oo mitään ostopaikkoja eikä kaivoja eikä mitään tiettäviä. Mutta kokeilla, jos me saatais ihtemme rutistettuun sinne jollain opilla. Jos vaan jalat kantaa, niin kyllähän me päästä. Jos ei vaan mitään satu, niin päästähän myö. Pitkät on nämä pitkospuut. Tässä tää on niinku valakea suota, missä nyt ollaan mänössä ja 200 hehtaaria on tämä suon pinta-ala. Mahtuu tänne joku mummo. Maria. Paljon on karpalloa tiellä. Tiellä jos joku tarvitsee karpalloa, niin vielä ei oo kypsi, mutta varmaan kuukauden sisällä on kyllä kypsi. Tässä nyt on vähän, mutta osassa paikkoja niin ihan on täynnä karpalloa. Niin kuin tuossakin, en tiedä erottuuko se, mutta se on aivan täynnä karpalloa. Se ei vielä erotu tuosta, kun se ei ole niin punainen. On siinä, reilusti on. Mutta se on ihan täynnä karpalloa. Jos joku tarvitsee karpalloa, niin täältä Valakkeasuolta löytyy. Mutta tänne ei pääse kyllä autolla. Vähän kävelemään joutuu. Nää kävit marjassa. On muuten isoja köllyköitä. Vähän kävin tuosta poimasemassa. Niin. Tänä kesänä on ollut helvetin isoja mustikoita ja niitä on ollut paljon. Ja minäkin olen kerännyt peräti jopa sankollisen. Joo. Siellä on nämä pitkospuut vähän huonossa kunnossa, mutta on tuohon tuotu uusia, varmaan talvella kelekalla tuotu, mutta ei ole vaan asennettu vielä. Tämä suo kyllä tuntuu, tää Valakkeasuo, niin nyt loppumattomalta. Päättymätön suo. Nyt me kyllä niin käsitetään, että mitä tässä on tapahtunut. Minne helvettiin me on meidän pitäisi olla tuolla. Mutta me ollaan olevinnaan tuolla tämän mukaan. Miten saatana tää on mahdollista? Mutta tässäkin lukee, että Oravan taival ja 5 laavua. Ja niin. Tuolta kun me lähdettiin Riuttalammelta. Niin. 1, 2, 3. Tossa pysähyttiin silloin. Niin. Joutsenlampi. 4, 5. 5, niin. Ja tässä ei ole tämän mukaan laavua ollenkaan. Ei niin. Ja eihän saatana, jos me ois... Mistä me ois tänne edes menty? Tänne, koska eihän täällä ole mitään Oravan taivalta. Niin, oliko tässä sitä suota?
No se oliko... Sitten metsää ja taas suota. Niin. Ja sitten tultiin tohon niin kuitenkin. Mutta ei me oo kyllä... Missä vaiheessa tuossa on tie? Niin jo. Ei me oo kyllä oo tuota tietäkään tultu, saatana. No ei. Koska se... Mutta kun tässä ei nyt missään lue, että mikä tää on. Että mihinkä suuntaan me arvataan tästä niinku oikein niinku lähtee. Että lähteekö se nyt tonne päin? No jos me ollaan oikeesti tuossa, niin silloinhan meidän pitää... Tuo tie on tässä ihan lähellä. Ja tuolla on se meidän auto. Mut me on niinku jotenkin mistä helvetistä me on kuljettu edes? Kun koko ajan on kuljettu kuitenkin noitten oravan taivalle tuon merkkien mukaan. Miten vitussa me olisi voitu tänne päättyä ilman, että me olisi kuljettu tuon Purnukorven laavun ohi? Ja sen ohi me ei ole kyllä kuljettu. Joku tässä ei nyt täsmää tässä hommassa. No, katsottahan tuosta eteenpäin. Eteenpäin tuota hommaa, että onko se tie tuossa. Jos se tie on tuossa, ihan tässä vieressä pitäisi olla, siis käytännössä aivan tuossa. Ei. No en tiedä. No ei, kun ei meillä ole mitään karttoja, niin sitä on lähdetty soitellen sottaan tänne. No, katsottiin tuossa Google Mapsista, niin havaittiin siinä, että ei me kyllä tiellä olla, vaan niin kuin ennemminkin tiellä. Ja nyt sitten vasta tajuttiin tarkemmin kahtoon, niin tähän on joku lyijykynällä piirtänyt raksin. Eli tää on ilmeisesti virheellinen tämä kartta nyt sitten tässä. Mutta no, on tuokin nyt sitten, että lyijykynällä merkattu tuo, niin pätevästi merkattu. No, Silloin kun sitä helposti ajattelee, että joku, kun näitähän töhrittää muutenkin, niin helposti ajattelee, että se on joku pirruttan. Niin, en mä tiedä tästä juuri tuota raksia. En minä kertonut, kun minä vaan katson, että se on joku töherrys siinä. Niin. Kyllä me ihan oikealla jäljellä ollaan, mutta saattiinpahan vähän jännitystä elämään tuossa. Joo, rupes vaan tulee semmonen fiilinki, että ollaanko me lähdetty tämmönen pisto käveleen tänne niin turhaa, niinku tommonen, että me joudutaan käveleen niinku takaisinkin päin sieltä. Niin vielä. kyllä, ja sitä mekin ihmettelin, että miten helvetillä me olisi niinku tänne edes jouduttu, kun me ei ole tätä tietä ylitetty missään vaiheessa. Niin se tuntuu täysin uskomattomalle, mutta... No mutta meni vähän kuitenkin hämille. No meni kyllä Meni ihan joo, ei siinä myönnetään. Mutta nyt meillä pitäisi olla tosta matkaa niin tuonne Raatevaaran kylätalolle niin 3,4 kilometriä. Vettä on, mulla on 2 desiä jäljellä, sulla on 2,5. 2,5, jotakin semmoista, mutta eiköhän me nyt tää loppumatka nyt pärjää vaikka ilman vettä, mutta aika tarkkaan muuten laskettiin. Tuommehan ollaan ihan ammattilaisia tässä hommassa. Joo, ollut. Hyvät uutiset on ne, että tosiaan tuossa luki Raatevaaran kylätalo, eli ollaan nyt todistetusti oikealla reitillä. Huonot uutiset on ne, että se matka ei olekaan 3,5 kilometriä, vaan 4,9 kilometriä. Jo niin kuin henkisesti varautu siihen 3,5 kilometriä, että no se nyt ei ole pitkä, mutta kyllä sen jälkeen kun se matka nousi tuohon 4,9 kilometriin, niin hohoja. No vähän tuli semmonen henkinen lukko ja sitten on jännä, että näillä kilometreillä mitä tässä niinku on takana, niin se voisi ajatella, että tommonen 1,5 kilsaa ei ole mitään, että mitä se. Niin, mutta suoraan sanottuna tymppi tää nostanut jo jonkun verran. No joo, totta kai vähän se tälleen, mutta se on äärimmäisen hieno kokemus kyllä. No kyllä, sinällä. Siinä on merkki vielä laitettu siihen peräti. Meillä vaan matka kasvaa, saatan. Äsken oli reilu 3 kilometriä, 3,5 kilometriä, mutta nyt on 4,5 kilometriä matkaa. Taas ne täpäät loppu tuossa. Ja siinä oli tosin niin kun semmonen, että siinä voisi olla polku. Mutta kun ei ollut mitään merkkejä siinäkään. Ja sitten päätettiin, että no lähdetään kuitenkin vielä tätä tietä tästä eteenpäin, että jos täällä ne täpäät jatkus. No sitten 0,5 kilometriä oltiin jo kävelty ja ei täpään täppe missään, niin sitten nyt päätettiin, että
mennään Google Mapsin mukaan loppumatka tätä tietä sinne. Tullaan pari kilometriä tuossa lisää matkoa tähän hommaan, mutta... Jos olisi vielä enemmän amatöörit matkassa kuin me, Niin. niin ois mennyt varmaan monta kertaa harmaan. Mutta eikös nää pitäisi olla vähän semmosia matalan kynnyksen paikkoja tavallaan, merkittyjä retkeilyreittejä. Ja merkittynähän tätäkin mainostetta. No, onhan se merkitty, mutta vähän huonosti vaan merkitty. Mut jotenkin niinku toivos, että tuommoiset risteyskohdat ois selkeästi merkitty. Mutta ei niin ei. No tästä nyt jäi niin kun, no muutama kilometri jäi sitä varsinaista oravalta avalta niin kun, sitten tekemättä. No se joku 3 kilometriä. Niin. Mutta Ei osannut kyllä yhtään tietää, että mistä se on sitä lähtenyt sinne. Mutta no siitä varmaan se olisi lähtenyt missä oli se mihin loppu ne täpäät, mutta kun eihän me nyt voitu tietää, että onko ne täpäät loppu, kun joskus välillä niitä saattaa tälle olla, että löytyy vasta 200 metrin, 300 metrin päästä seuraava täppä tuosta. Mutta tällä tavalla meillä nyt sitten tullaan pitkän matkoa yli 40 kilometriä. Joo. No ei se mitään, kävellään. Ei mitään rajo. Siellä se nyt on. Kyllä me vaan muallin piästi. Ei auta mikään. Siinä on se kylätalo. Ja me ollaan tässä. Niin, ja me nähtiin se, se tuli siihen, mistä me tultiin tähän tielle äsken tuossa 500-600 metriä, niin siihen viereen tuli myös ne punaiset täplät. Niin. Se reitti. Mut se olisi vaan tullut oikassut niin pirusti. Se olisi oikassut sen pari kilometriä, mutta eipä uskaltanut siinä ennen ottaa sitä riskiä, että olisi lähetty takaisin kävelty se 0,5 kilometriä. Sitten etitty sitä oikeata reittiä siinä mahdollisesti. Ja sitten mahdollisesti sitä jos löytynyt, niin katsottiin sitten kuitenkin niin kuin viisaimmaksi kävellä tuosta tien kautta. Vedet loppu äsken. Ei ole kyllä yhtään niin kehossa liikaa nestettä. Siellä on auto. Joo. Me ollaan saavutettu maali ja tavoite. Yes!